Joo, meillä oli vain semmoinen sopimus, kun tässä haettiin näitä uudenlaisia toimintatapoja ja malleja, niin me ajateltiin, että mitä aina puheenjohtajat ja sihteerit täällä kekkuloi ja kertoo oman kokemuksensa ja tulkintansa siitä, mitä ryhmässä tapahtui. Et me ajateltiin, että siinä ryhmässä oli tosi hyvä keskustelu. Me päästiin alkuun oikeasti semmoiseen niin kuin oikean tarinan, oikean elämän kokemuksen kannalta, että oli nuori, joka kertoi, mitä olisi hyvä jälkihuolto vuonna 2020. Ja se vei meidät sitten ihan oikeisiin asioihin ja sitten siinä pohdittiin tätä erityispalveluja laajemmin ja eri näkökulmista. Jokainen tietysti omastansa, mutta siinä mä toivon, että ne, jotka siinä oli mukana, niin me sovittiin, että voi sen päällimmäisen tien hyvään erityispalveluun kertoa. Mutta meiltä on mennyt ohi se ohjeet, että meidän piti tulla tänne tekemään yhteenvetoa. Paperit on jossain. Mun mielestä saako kommentoida tähän, että se oli hyvin tämmöinen jäsentynyt meidän puheenjohtajalta, että mitä on tapahtunut, mikä on toisin vuonna 2020 verrattuna tähän vuoteen ja sitten, että miten tähän on tultu. Et mietittiin niitä tuloksia, että sitten keinoja, miten on niihin päästy. Ja kyllä siis oikeastaan se, mistä me lähdettiin, niin Milla sanoi sitä, että jos sosiaalityöntekijä ei ota tosissaan, niin ei ota se toinenkaan tosissaan. Ja me lähdettiin aika paljon niistä arvoista ja siitä, että okei, tarvitaan aikaa kohdata ja siihen, että voi toinen kokea, että otetaan tosissaan. Ja niissä kun puhutaan erityispalvelusta, niin siellä ollaan erityisen vastuullisessa työssä ja sen tukirakenteessa. Me siitä jonkun verran puhuttiin, mutta sitten me ruvettiin sitä miettimään, että kun sosiaalihuoltolaki pelaa hyvin 2020 ja se on tuottanut monenlaisia asioita, muun muassa sen, että siellä peruspalveluissa ja perhekeskuksissa on oma työntekijä perheellä ja se ottaa vastuuta ja kulkee rinnalla ja tavallaan niin kuin hoitaa sitä, että ne palvelut menee jo yhteen, mutta myös raportoi siitä, että jos ei ne mene, niin sitten sieltä tulee semmoista sosiaalista raportointia koko ajan, että mitä pitää tehdä toisin. Jos tähän saa kommentoida, niin myös se tuli hyvin monessa puheenvuorossa esille, just sitten se, että kuka se onkin, mihin lapsi tai perhe menee ensimmäiseksi saamaan apua, niin ottaa sen kopin ja suhtautuu sillä tavalla sitoutuneesti siihen lapsen ja perheen auttamiseen, ettei aina sitä poiskäännyttämistä ja rajojen vetämistä professioiden ja organisaatioiden välille, vaan sellaista sitoutumista sekä perheeseen ja sitten luottamusta toiseen ammattilaiseen ja toiseen organisaation edustajaan. Ja sitten visioitiin vielä, että silloin vuonna 2020 edes näitä organisaatioiden ja ammattilaisten välisiä raja-aitoja ei enää olekaan, vaan kaikki toimii yhdessä. Joo, ja sitten kun se, että tämä työn muuttuminen lastensuojelun sosiaalityössä tuo sitten sen, että siellä on vähemmän asiakkaita, mutta sitten näiden erityispalvelujen integrointi ja yhteenpelaaminen on vieläkin tärkeämpää. Mutta sitten muisteltiin, että saatiin semmoinen systeemi, että kunnat ei kuitenkaan sit vähentänyt sieltä lastensuojelusta ja siirtänyt henkilöitä sinne peruspalveluihin ja sosiaalihuoltolain mukaiseen toimintaan, vaan sinne jätettiin se resurssi, mikä on, ja se mahdollisti sen, että työntekijät pystyvät käyttämään aikaa ja kohtaamaan ja kuulemaan paljon paremmin. Ja sitten vielä, kun se toimeentulotuki siirtyi Kelaan, niin se mahdollisti sen, että ne aikuissosiaalityöntekijät pystyivät enemmän tekemään sosiaalityötä ja keskittymään sosiaaliohjaukseen ja huomioimaan sen perheen kokonaisvaltaisemmin. Ja poistumaan sieltä toimistosta tietokoneen ja papereiden äärestä sinne asiakkaan luonnollisiin ympäristöihin sen mukaan, kun asiakkaat tietenkin itse haluaa. Että pois sieltä toimistosta oli varmaan se yksi sellainen niin kuin asiakkaan luonnollisen verkoston tai läheisverkoston niin kuin ottaminen mukaan, että kun emme viranomaiset kuitenkaan olla aina ja ammattilaiset saatavilla, että sitten niin kuin kuitenkin se koetaan, että se oikea tuki ja apu löytyy aina sieltä omista tällaisista verkostoista ja läheisistä. Ja tavallaan se luottamuksen rakentaminen ei ole kysymys vaan asiakastyön ja asiakkaan välillä, vaan siitä, että siinä organisaatiossa on luottamusta eri professioiden ja niiden hierarkiatasojen välillä sillä tavalla, että sit se uusi johtamismalli on joustava ja se niinku hakee sitä, että jos nähdään, että jossain pitää tehdä ohjata
ja johtaa palveluja paremmin yhteen, niin siinä sitten niistä oikeastaan aika paljon tai jonkun verran keskusteltiin, että miten tämä käskytys- ja neuvottelurakenne sitten rakennetaan siihen johtamisen yhteyteen. Niin, johtamisesta keskusteltiin paljon ja sitten ihan, että johto esimerkiksi ottaa erilaisia malleja käyttöön, sellaisia työskentelymalleja, mitkä sitten tukee siihen yhteiseen työn tekemiseen, että vaikka tänä päivänä, jos lastensuojelun sosiaalityöntekijä lähtee kiireelliselle kotikäynnille ja mistä siihen saadaan työkaveri sitten toiseksi, niin jatkossa johto niin kuin muistuttaa aina siitä, että voi vaikka sieltä päiväkodista pyytää tai neuvolan terveydenhoitajan, jolloin sitten rakentuukin paremmin sitä yhteistä tietoa ja käsitystä siitä, että miten tätä lasta ja perhettä tulee auttaa. Ja sitten oli paljon digitaalisia malleja, mitä sit sinne arkeen tuli mukaan. Mutta sitten oli vielä lisäksi tähän perhekeskuksiin niin ryhmätoiminnan. Et oli löytynyt tapoja muun muassa maahanmuuttajien erilaisia ryhmiä organisoida sinne. Ja löytyi tukihenkilöitä ja niin kun vertaistukea ja niille uusia muotoja, ei pelkästään maahanmuuttajakysymyksen ja niiden perheen ja aikuisten ja lasten ja nuorten kanssa, vaan isien ja äitien, vaan sitten ylipäätään se asiakkaiden osallistuminen ja verkostoiminen ja ryhmäytyminen oli tuottanut uusia vaikuttamisen ja tuen muotoja. Joo, ja jos voisi ottaa yhden tällaisen niin kuin päätöksentekoon liittyvän kysymyksen, niin ihan vaan, että päätöksentekoa edeltää vuonna 2020 aina lapsivaikutusten arviointi, ja tähän on käytettävissä mittareita. Ja vaihtuvuodesta on päästy eroon. Kiitoksia. Pidättehän huolen, että Rika saa teidän hyvät ajatukset, niin saadaan ne levitettyä muille. Mä tunnen itse nyt ihan hirveän. No niin, ja sitten seuraava täältä. Mä oon tosi ihmisystävällinen ihminen nyt. Eli Jukka ja Arja, kiitos. 5 minuuttia. Joo. Mä huomaan tuosta äskeisestä, 2020 ryhmässä ilmeisesti ei ollut kovinkaan paljon terveydenhuollon edustajia. Meillä sen sijaan onneksi oli, että meillä päästiin pohtimaan sitä, että miltä tilanne näyttää jouluna, yhä ennen joulua 2016, niin kun me lähdettiin, me toivottimme toisillemme hyvää joulua. Ja todettiin, että ilmastonmuutos on edennyt vähän pidemmälle, että joulukeli näyttää nykyään erilaiselta kuin se näytti. Mutta joo, Arja, me siis katsomme, että tämä mallinnustyö, joka on nyt syksyllä meidän tehtävämme, niin se on onnistunut. Me katsotaan taaksepäin joulukuussa ja todetaan, että että meillä oli huolia silloin joskus kesäkuussa 2016, mutta me sitten kuitenkin olemme onnistuneet. Ja minkälaiset asiat niin kuin ilahduttavat erityisesti ja mikä on ehkä auttanut sen aikaansaamisessa. Ja siellä tuli todella monenlaisia ajatuksia, ja Arja kirjoitti kynäsauhuuteen ja ehtinyt tässä, kun muut joi kahvia, niin koota siitä joitakin koosteita. Ole hyvä. Joo, mä olen yrittänyt kiteyttää nyt tähän tämmöistä luettelua, mitä kaikkea tuli esiin, mutta tosiaankin puhetta oli paljon. Meitä oli siinä huone täynnä ihmisiä eri aloilta, ja keskustelua syntyi kyllä paljon, käsi kipeänä sai kirjoittaa. Okei, eli tämä malli, joka tulisi olemaan tai on nyt 2016 jouluna, niin me ollaan tässä tilanteessa, että malli on hyvin selkeä ja meillä on yhteiset käsitteet, me ymmärrämme toisiamme, että mistä puhutaan. Ja on selkeät tavoitteet on asetettu, ne on kirkastunut kaikille ne tavoitteet, ja meillä on myös selkeät aikataulut siitä, että miten edetään tästä eteenpäin. Ja meille on palvelumuotona vahvistunut koordinaatio ja konsultointi, ja me tiedetään, kenelle me kilautamme semmoisessa tilanteessa, kun tarvitaan toisen kollegan tai toisen ammattilaisen apua. Ja läheisverkostot on selkeästi osallistuneet, että mallista näkyy se, että läheisverkostot on olleet mukana kehittämässä. Ja mallissa on opettu huomioimaan siis lapsi ja perhe. Ja työntekijöillä toisaalta on myös sitten nämä roolit ja vastuut selkeät. Eli meillä on semmoinen yhtenäinen malli, jonka kaikki ammattilaiset tuntee ja tietää. Ja mallissa on huomioitu lapsen kuuleminen, ja tämän kartoittamisen sijaan me emme kartoita, vaan autamme. Kaikilla on se yhteinen käsitys siitä, että perhettä ja lapsia autetaan. Ja mallin palvelut on tarkoituksenmukaisia, ja meillä on yhtenäiset tilastot ja yhteinen
ja yhteneväinen arviointimalli olemassa. Niin ehkä mä tästä poimin, koska tämä oli varmaan semmoinen yksi, joka mun mielestä, niin kuin, johon aina palattiin, että kun niin kuin tuossa äsken mainittiin, että 2020 niin kuin se tilanne, mistä lapsi tai perhe tulee sisään, on niin kuin yhdentekevä kuitenkin, niin kuin se käynnistää aina yhteisen arvioinnin. Ja tämä oli semmoinen keskeinen asia, jossa niin kuin pohdittiin sitä, että miten niin kuin erikoissairaanhoidon näkökulmasta ja sosiaalityön näkökulmasta ja perheen asiakkaan näkökulmasta ja palveluntarjoajien, niin oleellista on se, että niin kuin löytyy sanat, joiden kautta voidaan yhdessä arvioida sitä, että miten me voimme auttaa perhettä. Ja sen mukaan sitten, kun se toteutuu, niin sitä voidaan korjata sen mukaan, miten se onnistuu tai ei onnistu. Ja että se ei todellakaan ole samanlainen kaikille, vaan se on hyvin yksilöllinen sen mukaan, mitä niin kuin näistä eri näkökulmista nousee esiin. Ja. Kyllä, ja tähän liittyen on havaittu 2016 jouluna, että kaikkien välille on alkanut syntyä luottamusta, että me ollaan menossa sitä yhteistä tavoitetta kohti, mukaan lukien myös pomot, että pomotkin ovat keskenään puhuneet. Se todettiin myöskin. Ja malliin on rakennettu sisään tämmöinen tutkimusperustainen työ, että on huomioitu se, että tutkimustyön kehittämisessä on tärkeää, että eivät työ ja tutkimus ei ole niin kuin erillisiä saarekkeita. Ja sen lisäksi tietojärjestelmät ovat pysyneet mukana. Olemme kehittäneet tietojärjestelmiä, että ne puhuu riittävästi keskenään eri organisaatioiden välillä. Ja meillä on olemassa konkreettisia käytännön työmalleja, että näitä on pongattu eri maakunnista, on kovasti tehty työtä siihen ja se huomataan, että työtä on tehty sen eteen, että näitä malleja on hankittu maakunnista, jossa tällä hetkellä koko ajan työtä kehitetään ja näitä malleja todellakin on olemassa. Ne tuli myös ryhmässä esiin, että niitä on jo havaittu olevan. Ja koska työ jatkuu koko ajan, niin sitten tähän 2016 todetaan, että tähän on pystytty synnyttämään sellainen rakenne, jossa voidaan auttaa niitä, jotka jo tekevät koko ajan työtä myöskin niin kuin poimimaan näitä uusia työtapoja siten, että se auttaa myös heitä omassa työssään. Tämä keskeinen lisä tähän oli se, että koulu ja varhaiskasvatus ovat olleet syksyllä mukana, jotta se arkiympäristö, jossa lapsi kasvaa, niin on osa kokonaisuutta. Joo, juuri näin. Kiitoksia. Sitten on Päivin ryhmä. Päivi K., Matti, sininen ryhmä. Okei, me aloitettiin fiiliksillä, niin kuin varmaan kaikki muutkin, ja mä haluan sanoa vähän fiiliksistäkin. Eli meidän vaaleansinisten ryhmässä fiilikset oli kirjavia, todella kirjavia. Paljon oli aamupäivästä hyviä, innostuneita fiiliksiä ja tämmöistä myönteistä toiveikkuutta, mutta oli myöskin kriittistä ajattelua ja jopa skeptisyyttä. Monenlaisia ajatuksia ja pohdittavaa näiden fiilistenkin pohjalta. Mutta sitten me siirryttiin avoiseen aikaan vuonna 2020. Silloin lasten ja perheiden erityispalvelut olivat hyvällä mallilla. Lapset ja perheet saivat tarvitsemaansa apua. Ja me käytiin läpi sitä, että mitä itse kukin koki, tai mistä koki iloa tässä tilanteessa ja mistä oli ilahtunut. Ja kerrotaan muutama esimerkki kohta siitä. Sitten me, vaikka oli näin avoinen, mukava olotila meillä kaikilla, niin me vähän muisteltiin menneitä, palattiin vuoteen 2016 ja mietittiin, että mikä meitä silloin huolestutti tässä LAPE-kehityksessä. Ja lopulta me vielä sitten muisteltiin sitäkin, että mikä sai meidän huolet hälvenemään. Ja me otettiin tämä viimeinen muistelu sillä tavalla vakavasti, kun ajateltiin, että jos vaikka sattumalta joskus vielä vuoden 2020 jälkeen joku tämmöinen kehityshanke
käynnistyisi, niin meillä olisi oppia siitä sitten, että mikä on saanut asiat menemään myönteiseen suuntaan. Mutta mennään nopeasti sitten muutamilla esimerkkeillä siihen, että mitä siniset muistelivat ryhmälle. Kiitos, muistitte hyvin. Päivi, ole hyvä. Joo, meillä oli tosiaan, me tehtiin 14 diaa, eli me ei kaikkia näitä tulla mitenkään tässä nyt kertomaan, vaan tuossa pikaisesti äsken Matin kanssa poimittiin muutamia asioita, joita halutaan esiin nostaa. Ja vuonna 2020 on, kuulkaas, niin ihanasti asiat, että lapset tietää, mihin he ottaa yhteyttä, ja he tietää myöskin aina työntekijöittensä nimet, ja työntekijät tuntevat kaikki lapset henkilökohtaisesti. Ja työntekijät käyttää ammattitaitonsa kaikin mahdollisin parhain tavoin lapsen hyväksi. Ja työntekijän ei enää tarvitse olla joka paikan höylä eikä taistella tuulimyllyjä vastaan. Eli varsin mukavalta kuulostaa tuo 2020 tilanne. Erityisen ilahduttavaa on se, että asiakasmäärät sosiaali- ja terveyspalveluissa on työntekijöiden hallinnassa, pystytään tekemään laadukasta työtä, ehtii tavata asiakkaita suunnitelmallisesti ja riittävällä ajalla. On meillä yhteiset tavoitteet tässä työskentelyssä, tehdään asioita yhdessä, ei vain puhuta yhdessä tekemisestä. Ja asiakkaan näkökulmasta ei tarvitse käyttää kohtuuttomasti energiaa siihen, että saa tarpeitansa vastaavaa palvelua, vaan se on asiakkaan näkökulmastakin helppoa. Ja 2020 on erityisen ilahduttavaa se, että semmoisesta putkesta, minkä kaikki tietää, että mennään putkella eteenpäin, niin siitä onkin tullut nyt sellainen mukavan oloinen ketju, ja ne ketjut on kauniisti lenkitettynä toinen toisiinsa, ja ne palat ei todella ole irrallaan. Ja informaatio kulkee hyvin, kaikki tietää, missä mennään. Ja se, mikä oli myöskin kiinnostavaa huomata siinä 2020 tilanteessa, että ammattilaiset liikkuu, ei asiakkaat. Eli nykyään ei ole enää väliä, mihin asiakas ottaa yhteyttä, koska työntekijät liikkuvat. Sitten mikä huolestutti meitä silloin 2016, niin ennen kaikkea se, että kun lasten kanssa tehdään työtä, niin kysytäänkö me niitä tärkeitä, oikeita kysymyksiä. Ja ymmärretäänkö me, että muutos on vain mahdollista, jos me kaikki olemme siinä mukana ja me kaikki haluamme muuttua ja otamme sen muutoksen tosissamme. Ja huolestutti myös se, että miten kaiken kaikkiaan tämä muutos ja perustyön hoitaminen yhdessä sujuu tässä LAPE-kehityksessä. Nyt alkaisi olla aika. Tämä on todella ikävä tilanne, kun ihmiset on tehnyt hirveän työn. Jos meidän on aika poistua, niin sitten me poistumme. Pidättekö huolen, että teidän 14 diaa menee Rikan kautta, jotta me kaikki saadaan? Kyllä, aivan varmasti. Kiitos. Seuraavana meillä on keltainen ryhmä. Laura, Minna ja Matleena on ollut siinä ryhmässä vetämässä, mutta ketä teiltä sen sitten esittää? Eli meidän työryhmä oli vähän kapinallinen. Me ei tehty sen mukaan, mitä meille oli annettu tehtäväksi. Me valittiin se toinen tulevaisuuden muistelutehtävä. Käytiin vähän keskustelua siitä, että kumpi jotenkin puhuttelee enemmän. Ja tuntui, että se 2020 visiointi oli semmoinen mielekäs asia. Joo, me käytiin keskustelua siitä, että me haluttiin ehkä, tai nähtiin se ehkä sitä kautta, että jos me katsotaan sinne vuoteen 2020, niin siinä tulisi enemmän sitä lapsilähtöisyyttä. Että tässä ehkä sitten, jos olisi menty siihen joulukuuhun, olisi ollut enemmän sellaista prosessilähtöisyyttä. Ja koska prosessi on vielä täsmentymässä, niin oli helpompi puhua tästä suuremmasta visiosta selvästi. Mutta että jos me mennään sinne 2020, mitä me visioitiin, mikä on se hyvä palvelu ja miten lapsia ja perheitä kohdataan, niin sellaisia asioita tähän listasin, kun että
että asiakkaat kiittää sitä, että se asiakkuus ei ole, se ei ole häpeällistä. Palvelusta on tietoa. Ihminen pääsee määrittelemään itse oman tarpeensa. Ammattilaiset ovat kannustavia, kohtaavia. Palvelut on kokonaisvaltaisia, matalalla kynnyksellä saatavia, ei leimaavia. Ja sitten se, että eri ammattiryhmillä on jotenkin yhteinen käsitys siitä, että mitä on olla perhe tai mikä on lapsen hyvinvointi. Ja sitten vielä puhuttiin tämmöistä toivoa luovista käytännöistä. Joo, ne mitkä mulle oli sellaisia oikeastaan itsellekin herätti uusia ajatuksia, että me puhuttiin juuri tästä, että miten me nähtäisiin lapsen oikeuksien toteutumisen kautta ja miten lasten suojelu olisi oikeus, ei leimaava tai valvova, vaan sellainen, että perheillä on oikeus saada tätä palvelua ja miten voitaisiin tuoda esiin myös sitä, että miten näissä palveluissa on onnistuttu. Ne, mitkä oli vielä tähän niin kuin sellaisia herättäviä näkökulmia, oli erityisesti sitten se, että kun on ilmeisesti työntekijöiden asennoitumisessa voi olla tällaista, meillä yksi kokemusasiantuntija tätä valotti, että ei haluta vaikeita asiakkaita. Kun taas ajatellaan terveydenhuollon puolella, että mitä vaativampaan asiakkaaseen saan pureutua ja mitä vaativampaan toimenpiteeseen, niin sitä arvostetumpaa se on ja lisää minun osaamistani. Että tähän liittyy just sitten myös ehkä sitten monet seikat, tämä sosiaalityön arvostus, niin kuin näin sosiaalityöntekijänä ja sitten myös, että miten sitä katsotaan sieltä asiakasnäkökulmasta, että onko se leimaavaa vai ei. Että minusta hyvin kiteytettiin näin, että joskus sitten tällaista erityissosiaalityöntekijää voitaisiin arvostaa yhtä paljon kuin huippukirurgia. Ja mistä sitten oltiin huolissaan, jos palataan sinne 2016 vuoteen, niin tästä yhteisestä kielestä ja käsitteistä ja kenties siitä valtataistelusta, mikä sitten nähtiin, että voi olla kuitenkin eri ammattiryhmienkin välillä. Mutta sitten päästiin niihin, että mikä sai huolen vähenemään ja lähdettiin muistelemaan sitä, että tämä Lapekin tuotti semmoisen hyvän flown, jossa lähdettiin avoimin mielin yhteistä rakentamaan. Ja puhuttiin paljon siitä, että tämän prosessin myötä syntyi tällainen kansallinenkin kulttuuri, jossa politiikassakin arvostetaan, tämä on tämmöinen lapsiystävällinen ilmapiiri ja annetaan hyvinvointilupaus lapsille ja perheille. Ja toimintakulttuuri muuttuu ihan joka tasolla tällaiseksi lapsimyönteiseksi ammattilaisesta johdon tasolle. Ja sitten koulutuksesta puhuttiin jonkun verran, että ihan sieltä peruskoulutuksessa saakka on tämä moniammatillinen näkökulma ja kokemusasiantuntijat mukana kouluttamassa tulevia ammattilaisia. Ja sitten on kirjoittanut vielä, että nämä tietojärjestelmät ei rajoita yhteistyön tekemistä eikä lainsäädännöt ja talouden ohjausrakenteet ei tuota tai siilouta niitä kahvirahoja, että voidaan niin kuin aidosti luoda niitä yhteisiä toimintarakenteita niin toiminnan tasolla kuin tämän taloudellisen ohjauksenkin tasolla. No ja sitten ehkä ihan muutamalla sanalla sitten myös siitä, että me puhuttiin sitten myös siitä, että nyt kun puhutaan täältä kuitenkin julkisen palvelun kehittämisen näkökulmasta, että mikä esimerkiksi on sitten työelämän rooli siinä perheiden hyvinvoinnissa, jos ajatellaan työn ja perhe-elämän yhteensovittamista ja kuka siitä on sitten vastuussa, että vanhemmilla ei ole aikaa tai he ovat uupuneita. Ja kun meillä on hyvin moninaisia perheitä ja monet perheet on yksinhuoltajaperheitä, niin miten sitten voidaan ikään kuin ajatella, että yhteiskunnassa myös niin kuin tämä yksityinen julkinen puoli ihan toimii erillään ilman niin, että toinen ei ota mitään vastuuta tästä yhteisestä hyvinvoinnista ja tulevaisuudesta. Että mun mielestä siinä on semmoista isompaa visiota sitten, että miten tämä toimisi paremmin tässä yhteiskunnassa. Katson Katjaa, meidän aika on loppu. Kiitos. Minna K. ja Minnan ryhmä. Jees, no meille tuli kans Hennu just sanoa, että sillä on 8 sivua muistiinpanoja, että ei välttämättä ihan 5 minuutissa ehditä näitä kaikkia käymään. Mutta
aika paljon meillä meni aikaa, mietittiin sitä aamupäivää. Ja vaikka mietittiinkin sitä, että millainen on joulukuussa 2016 se ideaalitilanne, niin siinä nousi myös niitä semmoisia esteitä, mitä tänään on noussut ylös. Ja mä toivon, että meidän ryhmäläiset rupeaa sitten huutelemaan sieltä, jos mä oon niinku ihan väärin täällä puhumassa. Mutta siis yksi, mikä nousi, niin on se, että huomattiin, että vaikka asiakkaana tuntuu, että puhuu työntekijän kanssa eri kieltä, niin se on niinku työntekijöidenkin välillä. Eli sosiaalipuoli ja terveyspuoli, niin huomasi heti aamusta, että me puhutaan samoilla käsitteillä ehkä eri asiasta, tai sitten me puhutaan samalla, samasta asiasta, mutta taas niinku väärinpäin. Eli ehkä niinku yksi semmoinen, mikä meillä on niinku joulukuussa 2016 selvitettynä, niin on se yhteinen kieli. Me tiedetään, mitä me puhutaan, kaikki ymmärtää sen. Sitten nousi no just niinku käsitteet myös. Ja samoin se, että oltaisiin niinku oikeasti yhteistyössä. Ei tulisi niitä valtataisteluita ja oltaisiin selvitetty se, että miten niinku kaikki pelaa samaa niinku asiakkaan puolesta. Ja työntekijät myös. Mä kirjasin tänne, että joulukuussa 2016 meidän ryhmän mielestä niin tällä lastensuojelua ja erityispalveluita työstävällä ryhmällä olisi niin kuin yhteinen käsitys siitä, mitä ollaan tekemässä, joka tarkoittaa siis sitä, että meillä on yhteinen tapa ajatella siitä, meillä olisi yhteiset käsitteet, meillä olisi yhteisiä näkemyksiä, vaikka ei oltaisikaan niin kuin ehkä välttämättä kaikista samaa mieltä eikä kuuluiskaan olla, mutta että olisi jonkinnäköinen semmoinen niin kuin yhteistyön tekemisen tapa, jonka avulla voitaisiin tuoda ehkä niitä eriäviä niin kuin mielipiteitä tai näkökulmia, mutta että puhuttaisiin jollain tapaa samoista asioista samoilla sanoilla. Ja tosiaan siis yksikin ryhmäläinen kysyi, että mikä kiire tässä on? Että eihän siis tämmöisiä asioita ei kiireessä pitäisi tehdä. Ei me saada muutettua tätä maailmaa 3 vuodessa. Ja se nousi meillä kans tosi voimakkaasti, että jotta tämä asia ei levähdä käsiin niin kuin pannukakku, niin meillä on oltava konkreettiset mallit, mitä me lähdetään pilotoimaan. Jos me mennään maakuntiin sillä lailla, että no hei, että no, ollaan nyt vähän niin kuin mietitty tällä, että no, olisi ihan kiva, jos kaikki olisi niin kuin samaa mieltä ja tekisi yhteistyötä, niin eihän ne lähde siihen mukaan, koska heillä ei ole mitään mihin tarttua, vaan meillä pitäisi olla konkreettinen malli ja semmoiset kärjet. Me ei pystytä maailmaa pelastamaan tässä, niin kuin, meillä on siis 5 päivää, ihan oikeasti, meillä on 5 päivää aikaa miettiä niin kuin nämä mallit, niin me ei saada maailmaa siinä pelastettua, mutta me voidaan ottaa ne kärkikohdat ja lähteä niitä pilotoimaan. Ja pilotoinnissa sitten taas otetaan asiakkaat uudestaan mukaan, aidosti kuullaan ja ollaan siis ihan niin kuin avoimia, koska sieltä voi tulla. En mäkään niin kuin tiedä, mitä ne sanoo. Ne voi sanoa, että me ollaan tehty jo turhaa työtä tai ihan paskaa. Tai sitten voi olla silleen, että ei hittoa, että kerrankin saadaan niin kuin hyvää. Niin semmoista niinku avoimuutta siihen, että ei mekään olla kaikki aina oikeassa. Vaikka meillä on täällä niinku ihan, siis olisi muuten ihan mielenkiintoista, joskus meillä ei ole nyt aikaa, mutta siis joku älykkyysosamäärä laskee. Et kyllähän meillä on siis ihan tajuttomasti tietoa ja taitoa tässä huoneessa. Eli siis joulukuussa me oltaisiin hyvin rohkeasti luotu tässä jopa vähän tällä hetkellä sekavan oloisesta kokonaisuudesta lähtöisin tämmöinen tarpeeksi konkreettinen ja toimintakelpoinen, mutta et silleen alueellisesti joustava malli, jota me haluttaisiin sitten, että meillä olisi yhteinen tahtotila meidän tässä salissa olevien ja meidän mukana tulevien taustaorganisaatioiden kautta viedä niitä sitten eteenpäin pilotoitavaksi. Siinä ne varmaan oli ne tärkeimmät pointit. Teillä rupeaa aikakin kohta olemaan ohi. No niin, mutta tosiaan hyvä. Yksi mikä nousi oli tämä siis ryhmien kokoonpano, että kun pystytään tekemään vain pienillä ryhmillä, että me ei saada valitettavasti koko Suomea näihin meidän työpajoihin kerralla, niin mutta että meidän ryhmässä oltiin ainakin sitä mieltä, että nämä meidän niin kuin nykyiset, mitä meillä on, siis meillä on tosiaan se twiittiseinä, Twitter-seinä, sitten meillä on nämä videot, ja sitten meillä on se lastensuojelun käsikirjassa olevat. Plus sitten meillä on näitä kotitehtäviä teille, koska me ollaan kesälomalla, mutta te ette, niin te saatte tehdä läksyjä. Niin ne läksyt on semmoisia, mitä te teette kanssa niinku työyhteisössänne. Eli jo sitä kautta te saatte sitä asiaa viemään ja menee eteenpäin, vaikkakaan kaikkeen näihin ryhmiin pääse osallistumaan. Mutta joo, kiitoksia.
Sitten on Mareena ja Mareenan ryhmä. Joo, oli aika mielenkiintoinen kokemus siitä, että mitä on työskennellä moniammatillisen ryhmän kanssa. Meidän ryhmään sattui paljon eri aloja edustajia, mikä oli mun mielestä hyvä asia, mutta meillä keskusteltiin varsin paljon siitä, että tuleehan kaikki osapuolet tai kaikki tahot kuulluiksi tässä prosessissa, että millä se varmistetaan, että ei... Hirveän kiva, kiitos. Että ei jää tärkeitä kantoja kuulematta. Ja jotta se yhteistyö oikeasti lähtee näiden mallien pohjalta sit toimimaan, niin kaikkien pitää olla osallisina myös siinä kehittämisessä. Toivotaan, että siihen löytyy ratkaisut, millä ne sinne saadaan. Kovin paljon herätti se aamupäivä keskustelua muutenkin siitä, niistä käsitteistä ja siitä, että missä määrin puhutaan lastensuojelusta ja mitä on muut erityispalvelut ja mitkä kaikki pitää ottaa huomioon ja miten. Me ei ehkä päästy kauhean monesta asiasta yhteisiin ratkaisuihin tai ei löydetty kauhean vahvoja yhteisiä näkemyksiä siitä, että millä kaikki esteet poistetaan, mutta kyllä me saatiin paljon haaveilua aikaiseksi. Ja musta tuntuu, että ne haaveet, mitkä siellä nousi, niin ne ei herättäneet kertaakaan sellaista, että joku olisi sanonut, että mä en todellakaan toivo, että tuollaista vuonna 2020 olisi. Et siinä mielessä kyllä semmoinen yhteys niiden välillä oli, vaikka ne olisivat aika eri lailla muotoiltuja tai eivät olleet ehkä just se, mitä itse ajatteli. Yksi tärkeä niistä yhteisistä oli se, että ei kai siinä ole mitään järkeä, että jos me suunnitellaan koulutusta jo oleville ammattilaisille, jotta ne oppii työskentelemään keskenään, että eikö niitä kannattaisi jo sieltä niin kuin peruskoulutuksesta ja AMKEista ja yliopistoista asti kouluttaa tekemään yhdessä työtä niin, että niillä olisi siellä koulutuksessa yhteisiä sisältöjä, joissa ne olisi oikeasti samoissa koulutuksissa, eikä vaan niin, että niille opetetaan samoja asioita. Koulutuksesta myös kohtaaminen nostettiin vahvasti esille, että sitä olisi hirveän hyvä opettaa kaikille, jotka tekee ihmisten kanssa töitä. Ja se on sellainen, joka tulee jatkuvasti esiin ja yllättää aika usein asiakkaat, ettei esimerkiksi sosiaalityöntekijöiden koulutukseen kauheasti kohtaamista kuulu. Siitä jaetusta koulutuksesta oli myös, mietittiin sitä sellaisen niin kuin jaetun asiantuntijuuden kautta, jota se toisi, että koulutukset tois yhteisiä osittain. Ei niin, että kaikkien pitää opiskella kaikkea tai että sosiaalityöntekijän pitää osata hoitaa psykiatrian erityistehtäviä, mutta pitää tietää, mitä siellä tehdään. Pitää tietää, että keneltä sitä apua voidaan kysyä. Ylipäätään siitä sellaisesta, että toimijat tuntee toisensa, niin puhuttiin paljon, että siellä oli hyviä toimivia esimerkkejä siitä, kuinka kohtuullisen pienissä, ei koko maata kattavissa työyhteisöissä voidaan toimia niin, että eri osapuolet tuntee toisensa ja osaavat hakea apua, tietävät keneltä hakea apua sille asiakkaalle. Yksi, mistä puhuttiin kanssa paljon, niin oli ongelmiin puuttuminen heti. Mä en varsinaisesti itse pidä tuosta varhainen puuttuminen termistä, koska en mä tiedä, että kuinka moni ilahtuu siitä, että omaan elämään puututaan. Mun mielestä tuki olisi paljon kivempaa, mutta sama se, mitä termiä siitä käytetään, se, että niihin potentiaalisiin ongelmiin tai siihen, että on huoli jostain, niin puututtaisiin heti siellä jo mahdollisimman varhain, niin sillä ehkäistäisiin monia ongelmia ja niitä erityisen vaativia palveluita tai niiden tarvetta. Ja jotenkin se, että on se sitten niinku ammattilaisten tai vanhempien huoli siitä lapsesta, että se otettaisiin vakavasti jo silloin, kun se herää. Puhuttiin myös siitä, että kaikki lapset on lapsia. Myös erityislapset ja palveluiden pitää olla sellaisia, että kaikilla lapsilla on oikeus kaikkiin palveluihin, myös muihin kuin siihen omaan erityisyyteen liittyviä. Sitten tämmöinen termi tuli sieltä, en ole ihan varma, että oliko se meidän muistiinpanoista vai sanoiko se oikeasti puhuja niin, mutta siis se, että lapsilla pitäisi olla ainakin yksi, niillä lapsilla, jotka tarvitsee palveluja, niin pitäisi olla ainakin yksi ammattilainen, joka tietää, mitä tekee ja tuntee sen lapsen, johon se lapsi voi luottaa, että vältetään sitä, että siellä on kymmenittäin ammattilaisia, joilla on vain semmoinen hipasukontakti siihen lapseen. Että kaikki sellaiset hipasukontaktit olisi syytä välttää, niistä on aika harvoin hirveästi apua. Mareena? Saanko mä äkkiä yhden asian sanoa? Joo.
No, yhteistyöedellytykset puhuttiin. Mä sanoin jo, että puhuttiin siitä, että ammattilaisten pitää tuntea toisensa, mutta ihan yhtä lailla se yhteistyöedellytyksenä luottamus ja tuttuus se pysyvyys on myös silloin, kun puhutaan ammattilaisista ja asiakkaista. Kiitos. Jotta meille jää tila vielä sille, että me kuullaan näitä virallisuuksia tähän loppuun, niin sitten oli tämä meidän värittömien ryhmä. Te aika hyvin tyhjensitte pajatsoa, mutta onko jotain sanoja, mitkä haluat, Monika, sanoa sieltä? Joo, varmaan se oli aika hyvä, että meillä oli tosi monimuotoinen tiimi. Eli meillä oli muutama sote-työntekijä, mutta sitten myös ihan muita. Meitä oli nuoria ja tosi nuoria, mikä oli mahtavaa. Myös tietämystä Britanniasta yhdellä sote-työntekijällä oli, joten se oli aika niin kuin avuliasta tässä kohtaa. Me aloitettiin tämmöiselle, että positiivisesta tästä päivästä oli se, että tämä oli vähän selkeämpi kuin aikaisemmat päivät. Eli vähän oli tämä, millä tämä paino oli tällä hetkellä. Ja projekti kuvastaa hyvin sote-työelämää, sanoi nämä sote-alan ihmiset, eli että osaksi uutta ajattelua ja asiakaslähtöisyyttä, mutta vanhat järjestelmät, suuret näkemyserot, eli sote-taistelu. Ja sitten varmaan tämän päivän jotain sellaisia, muutkin on sitä jo sanonut, mutta se, että hypättiin aika nopeasti sitä kokemuksista sitten jo hyvin pitkälle mietittyyn projektiin olettamuksena, että kaikki ovat samassa kohdassa, kun eihän me olla. Ja jos halutaan oikeasti asiakkaan ääni kuuluviin, niin silloin varmaan se täytyy oikeasti tulla sinne koko ajan. Ja sitten me puhuttiin hyvin paljon siitä, että siis me ei haaveiltu 2020, vaan me puhuttiin oikeastaan, meillä oli tosi paljon kysymyksiä tälle hetkelle, eikä me oltaisi pystyttykään ehkä sitten haaveilemaan. Mutta yksi oli se, että ehdotuksena se, että mitä laki sanoo, se pitäisi olla lähtökohtana, eli lakiasiantuntijoita ja ihmisiä varmaan myös niihin työryhmiin mukaan. Koska jos laki ja ihmisoikeudet, lapsen oikeudet ei ole perustana, niin sitten mä en tiedä, mitä me täällä työryhmissä tehdään. Joku sanoi, että miten tämä mun työhön vaikuttaa, eli nyt ihmiset, jotka on olleet jo näissä edellisissä tapaamisissa sanoi, että kun mulla ei ole vieläkään ihan selvää, että mitä me nyt seuraavaksi sitten tehdään. No sitten se iso juttu, mikä meillä tuli, oli se, että oikeasti asioita täytyisi niin kuin olla ihmisten kielellä. Eli varmaan puhutaan jostain selkokielisestä, mielellään huomisesta lähtien, että ymmärrettäisiin, mistä projektissa on kysymys. Ihmiset, jotka on ollut pitkään näissä mukana, sanoo, että kun hekään ei oikein vielä ymmärrä. Että semmoinen ihmisten kieli. Ja ihan samoja huomioita kuin muillakin varmaan muuten. Meillä oli aika monta kysymystä niistä työpajapäivistä, mutta ne varmaan pitää mieluummin sit lähettää eteenpäin. Ihan niin kuin konkreettisesti, miten ne toimii, kuka sinne tulee, mitä siellä tehdään, mitä on mallintaminen. Hyvä. Ja ne kysymykset laitetaan eteenpäin. Ja Rika tuossa näyttää, tai Päivi hetken päästä sitten sen osoitteen, mihin kaikki tieto kerääntyy ja mistä tietoa voi jatkossakin laittaa, oli se sivu. Se oli varmaan Rika sitten, joka avaa sen. Mutta tässä kohtaa Päivi ja Pälvi, jos ilmoitatte vielä meille ne viimeiset sanat tälle päivälle, jotta me voidaan lähteä kesälomille ja ollaan 2.9. kirkkaampia siitä, mitä tapahtuu. Mutta sen lisäksi aika moni teistä vissiin joutuu tehdä vielä sitten kotitehtäviäkin ja kesän ylitöitä. Ja miten se Minna oli, että sitä duunia. Mutta teillä on työnjako selvä. No niin, kiitoksia. Tässä kun on nyt peilattu, että mistä ollaan iloisia tämän vuoden joulukuussa ja mistä ollaan iloisia 2020, niin mä olen nyt kyllä iloinen siitä, että tämä LAPE tuottaa meille mahdollisuuden työstää tätä integraatiota nyt jo, ettei se ole meidän ovella sitten 2018 lopussa, jolloin me ruvetaan ihmettelemään, että mitähän nuo toiset mahtaa puhua. Ja näistä työskentelyfokuksista palaan hiukan siihen kuvaan, mikä puhuttikin esimerkiksi terveydenhuollon puolta, tämä Päivin hyvä kuva, missä oli keltaisia laatikoita ja ruskeita laatikoita. Että se on juuri se, mistä mä itse puhuin silloin aamulla. Että nyt on tässä hankkeessa niin, että meillä on erilaisia muutosfokuksia, erilaisia kehittämiskohteita. Meillä on nämä lastensuojelun kehittämiskohteet, mitä on valmisteltu jo pitkään ennen LAPEa, ja ne on kauhean tärkeitä, niitä hallitusohjelmakin korostaa. Ne on semmoinen toinen osa-alue. Lastensuojelu ottaa siihen nyt integratiivisesti
terveydenhuolto ja näitä muita palveluita mukaan, jotta niistä malleista tulee valmiiksi integratiivisia. Mutta sitten se toinen semmoinen kehittämisen ydin tässä LAPE-hankkeessa muodostuu näistä erityispalveluiden, vaativien palveluiden, lastensuojelun tästä tämmöisestä integratiivisesta asiakaslähtöisestä toimintamalleista ja niiden uusien työskentelymallien kehittämisestä. Ja se on semmoinen, mitä me tehdään niin kuin kaikki yhdessä. Se on jotenkin mun mielestä semmoinen uusien toimintamallien kehittämisen ydin, mihin mä itse lataan niin kuin hirveästi odotuksia ja toiveita. Mutta molemmat osa-alueet, molemmat ja kaikki on tärkeitä. No, tässä mennään nyt eteenpäin sillä tavalla, että me pohdittiin tässä tämän päivän aikana, että voisi olla hyvä asia siellä ihan elokuun lopulla kutsua kokoon nämä alkuperäiset työryhmät, lastensuojelun työryhmä, erityispalveluita työstänyt työryhmä ja vaativimpia palveluita työstänyt työryhmä yhteen puimaan vähän tämän työpäivän antia ja sitten näitä jatkoon suunnitelmia. Ja ennen lomaa sitten täällä sekä STM:ssä että THL:ssä tehdään tiiviisti töitä, jotta valmistellaan sitä syksyn työrupeamaa ja niitä työryhmiä ja päivien kulkua. Tämän päivän pohjalta mä toivon, että kommentoitte, että tässä on varmaan semmoisia asioita, mitä ette ole tullut sanoneeksi, ja niitä saisi laittaa sähköpostilla ryhmistä, työpajoista, niiden ohjelmasta, niiden työskentelymalleista, niin kaikesta siitä mielellään palautetta, ja Rika tai Päivi laittaa niitä osoitteita, ja siellä niitä näyttää jo olevankin. Okei, eiköhän tämä tässä nyt sitten ole, että tässä on vielä aikamoinen työrupeama sitten tälle meidän työrukkaselle ennen kuin kesäloma koittaa, ja niistä sitten informoidaan. Käytetään sähköpostia ja sitten niitä meidän nettisivuja. Ole hyvä. Ja sellaiset sanat haluan ehkä tähän vielä sanoa, että tämä hallituksen kärkihankkeen rytmi on aikamoinen, että ainakin minusta ja muutamasta lähikollegasta tuntuu, että meidän semmoinen työntekemisen tahti on tiivistynyt potenssiin 10 tässä viime kuukausina, että se mihin oli aikaisemmin vähän enemmän aikaa, niin nyt me vaan tehdään kovaa vauhtia. Ja tietysti tämä yhteinen aloitus tuli meille myös aika äskettäin, ja se varmaan näkyy tässä aloituksessa ehkä sellaisena, että kun tämä on ollut semmoinen lastensuojelun suunnalta lähtenyt prosessi, niin sitä pitää nyt vielä sitten miettiä, että miten tästä saadaan ihan aidosti yhteinen, ja sitä työtä tehdään nyt sitten kesän aikana. Toi, että mitä se mallintaminen on, niin me ollaan sitä kyllä päämme puhki jo tähänkin mennessä miettineet, ja jatketaan sen miettimistä kesän aikana ja yhdessä sitten vähän teidän muidenkin kanssa projektisuunnitelmaryhmissäkin mietitään sitä, mutta yksi semmoinen ajatus tai semmoinen ikään kuin vertauskuva sille, mikä voisi olla tämä tuotos, ollaan lainattu opetuspuolelta. Eli opetuspuolella semmoinen keskeinen ohjausjärjestelmä on tämä opetussuunnitelmajärjestelmä. Eli noin 10 vuoden välein laaditaan kansalliset opetussuunnitelman perusteet, ja sitten kunnissa ja kouluissa tehdään paikalliset opetussuunnitelman perusteet. Ja tässä ehkä haetaan vähän jotain sellaista, että me rakennettaisiin tämmöiset kansalliset erityispalveluiden perusteet, eli ne semmoiset tutkimukseen ja monipuoliseen tietoon perustuvat hyvät periaatteet, joita sitten maakunnissa ja kunnissa sovelletaan niin kuin sillä tavalla, kun siinä kontekstissa on tarkoituksenmukaista, mutta jotkut yhteiset ytimet saataisiin kuitenkin tässä rakennettuja. En tiedä, miten hyvin teistä tämmöinen analogia toimii, että ollaan rakentamassa Suomeen lasten erityispalveluiden perusteita. Ja toki siellä sitten nämä perusteet voi sisältää sellaisia yleisiä periaatteita ja sitten aika konkreettisia asiakaslähtöisten uusien toimintatapojen kuvauksia, mutta tässä on ehkä se, mistä me unelmoidaan. Joo, ja oikeastaan ei tässä vaiheessa voi muuta sanoa kuin, että kiitos teille kaikille, jotka olitte tässä, ja kiitos meidän kaikille vastuunkantajille, ja kiitos kaikille, jotka on sieltä videoiden takaakin tätä päivää seuranneet. Ja vielä toista, että meillä on nämä 5 yhteistä päivää, mutta toki me nyt koko syksyn ajan tehdään ihan valtavasti taustatyötä monenlaista, että tavallaan
et kyllä tämä syksy on niinku aikamoisen työpanoksen tähän niinku eri ihmiset eri suunnilla laittaa sitten näiden yhteisten päivien lisäksi. Mutta kiitos teille ja hyvää viikonloppua.